Moikka kaikille ja tervetuloa tälle videolle. Me ollaan siis nytten piilosta ja ihan täällä tallialueella saa olla, mutta maastoreidelle tai metsä ei saa mennä. Ja mä en oo sit laskija. No, otetaanko vaikka joku äänestys, että kuka on? Joo, mä en ole siihen. Elli. Haha, mä tiedän, ketä mä äänestän. No niin, voidaanko jo aloittaa? Joo. Mä äänestän Miljaa. Entä sä Milla? Kai mäkin äänestän Miljaa. Mä äänestän Millaa. Sofia, oikeesti? No, mulla on jo jotain 2 ääntä, niin älä Milla valita. No, mäkin äänestän Miljaa, hihi. Mä äänestän Ronjaa. Nonni, Milja taisi jäädä sitten etsiäksi. Noniin, tosi mukavaa. Noniin, heippa, mä menin jonnekin estiin. Laske myös sitten 100. Ui. Mä oon ajatellut mennä kauas, niin mä ajattelin mennä vaan tähän pesupaikalle. Mä siis menen tänne, niin mä pyydän Anja tuomaan hevosen tähän pesupaikalle, niin kukaan ei löydä mua. Tai siis Anna varmaan hakee jonkun hepan. Mulla on paras piilo. No niin, tänne. Tässä mä oon. Ja mä tiedän nyt hyvän. Mä menin tänne hileen taakse. Okei, mulla on paras piilo. Okei, eli mä menen tänne karsinaan. Eli sitten kun se tulee tuolta tänne talliin, niin mä hyppään tonne ulos. Sitten mä voin hypätä taas takas. Mulla ei oo mitään ideaa, joten nyt lähdetään vaan. Mä menen tänne. Mä siis on täällä kentän takana. Tää on siis tässä kentän vieressä. 91, 92, 93, 94, 100 vihdoinkin. Nyt mennään. Ei näy ketään. No niin, onhan täällä tallissa ketään. Ja täällä sitten maan takaksi. Tuskin kukaan kuitenkaan mennyt tänne talliin, mutta tarkistetaan silti. Joo, niin mä vähän arvelinkin, että ei täällä ole ketään. Juu, ei näy. No ei täällä näy ketään muuta kuin vaan Nipsu. Ja toi itsevarsa. No niin, lähdetään. Ei ollut tallissa ketään. Sitten mennään kahvioon. No ei täälläkään näy kyllä ketään, niin mä vähän arvelinkin. Onks tuolla jonkun kentä? Ronja! No tää oli kyllä totta, tosiaan ihan surkea piilo. Eikä löydetty. Ei voi mitään. Moi Sira. Hetko niin. Kuka siellä? Miksi mun piti nyt alkaa silittelemään? No sentään mun ei. No onneksi mä olin sentään niin toinen enkä eka, vai onks tää Ronja sun piilo? No ei oo. No niin, hyvä. Nyt hiljaa. No kun se on niin on. Nonni, minäpä tulen täältä pois. No niin, sä jäit minulla. No oli taas varmaan niin naurettava asia. Niin, on kolmas koukkunokka. Tuleeko tänne? Voi, riipuli. Onkohan täällä heinässä ketään? Missä täällä on joku? Ihan varmasti täällä on joku. Au! Elli löytyy. En jäänyt! En jäänyt! En mä jäänyt! En mä ihan oikeesti jäänyt! Jäithän se on. Oikeesti mä en löytynyt, vaan
Okei, Elli. Elli, toi on tosi uskottavaa. Pitäis mennä kattoo rehuhuoneesta. No ei kyllä täällä oo ketään. Ei Iida tänne mahu. Vai, heippa. Jäljellä on enää yksi talli ja kenttä, mutta no kentällä ei niin varmaan oo ketään. Onks tää tallissa? Missä se Iida oikein piileksii? Ei sitä näy täälläkään. Oikeesti täällä on niin ahasta, mut Milja on tossa, niin mun on oikeesti pakko lähteä. Kuulinko mä just Iidan äänen? Ai! Au! Sattuuko sulla Iida? Ei, tossa oli vain joku juttu. Joo, elikkäs Iida voitti ja Iida saa sen palkinnon sitten. Oikeesti voitinko mä? Jes! Milja, sä voit laittaa mulle sitten 500 mun tilille. Joo. Ihan kakka, että mä voitan. Kaikki on ihan ripullista. Eli, no mitä sä olisit sille 500 edes tehnyt? Se on sulla Ostanut karkkia, vaikka ihan oikeesti. Mulla on lisää karkkia. Äijystä on ihan vähän karkkia. Niin voisin ostaa itse karkkia ihan kakkasta. Mä olisin saanut paljon karkkia 500 eurolla. Joo, Elli. Okei. No niin, heippa, mä menen nyt. Tää video taitaa olla tässä. Ja kiitti kun katsoit videon. Nähdään sit ensi videossa. Moikka!